Sitten keskiviikkona tehdään vähän erilainen kuminauholämmittely, mitä maanantaina. Tarvitset yhden ohkaisen kuminauhan. Ja sama homma 6-8 toistua jokaista liikettä, sekunnin 2 pito. Ensimmäisenä ihan perinteinen taakse vienti. Liittele sitä sopivasta kulmasta kuminauholla taakse vienti, sekunnin 2 pito. Tarkoitus saada siis hartian takaosat ja lapalihakset sieltä haettua aktiiviseksi. Sitten tehdään ristivetoja vuoropuolin. Eli näin. Palautat kädet toisinpäin. Ja sama homma, sekunnin 2 pito. 6-8 toistua molemmille puolille noita vetoja. Sitten tämän jälkeen tehdään ulkokierto niin, että tuo kuminauha tulee tuon vartalon etupuolelle. Mitä leveämmän otteen otat sitä kuminauhasta, niin vastus kevyempi. Mitä lähemmäs tuot käy tässä edessä, niin sitä raskaampi. Paita hartiat alas, kyynärpäät kiinni kylkiin. Ulkokierto, sekunnin 2 pito ja palautut. Eli tämmönen suht lyhkäinen liike. Näin. Tän jälkeen sitten tehdään rintakehän avaukset. Eli sopivan matkan päästä otat kiinni tuolta, saat suht kuminauhan päistä ottaa kiinni. Tehdään ihan näitä perinteisiä rintakehän avauksia. Se 6-8, siinä ei oikeastaan ole mitään pitoa. Sen jälkeen kuminauha tuonne niskan taakse. Laitan tähän nyt tämmöisen suomennoksen kuin käsien suoristaminen ulospäin tai sivulle ja ulospäin. Ja kyynärpäät tuonne paikalle, hartiat alas ja sieltä kädet lukko suoraksi, saada ojentajia, että noita hartian takaosia haettua lämpimäksi. Näin. Sitten tehdään tässä lajissa aika vähän noita kiertoliikkeitä, niin otetaan vähän vartalon kiertoa. Lipaat kuminaan tuonne tolppaan kiinni. Sitten jalat tukevasti, pikku vastus tuohon, mahdollisimman paljon haetaan nimenomaan keskivartalon vinoista vatsalihaksista töitä. Lantio pysyy suht paikalla, mutta ranka kiertää. 6-8 toistua per puoli. Eli kun olet yhden puolen tehnyt, niin sitten vaan pyörää toisinpäin ja sama homma. Ja viimeisenä liikkeenä sitten kulmasoudut. Eli otan vähän vastusta tuohon kuminauhaan ja sama 6-8 toistua ja pari sekunnin pito joka toista. Eli vähän erilainen variaatio noista kuminauhan lämmittelystä. Yes.